Hei, oot sä Aki muuten tuolla Twitterissä? En ole todellakaan. mä oon niinku Twitter-amatööri, että mä en tiedä miksi kukaan haluaisi tietää, mitä mä oon syönyt päivällä tai muuta, tai mikä järki siinä on, koska mä pystyn sen kertoakin ihmisille. Että mun mielestä tällainen, pitää muistaa, että tällainen ihmisten välinen kanssakäyminen ei saa jäädä tuollaisen. Yhdeltä yhdelle kanssakäyminen. Yhdeltä yhdelle, juuri näin. Ja mutusia te olette. Ai. Mulla on vieläkin toi paita muuten jäljellä. Mitä, kuinka kommentoit tätä niin lausuntoa? No, siis siinä on kaksi puolta. Se on sinänsä totta. Mä sitä mieltä, että sellainen niin kuin median käyttö, jossa kerrotaan jotain vähäpätöistä tietoa itsestä, niin se ei välttämättä ole mielenkiintoista. Mutta samaan aikaan niin me ei voida kieltää sitä, että se miten nykyään viestitään ja mitä medioita ihmiset käyttää, niin jotta me ymmärretään maailmaa ja miten asiat toimii, niin kyllä meidänkin pitää olla siellä. Mm. Ja kyllä mä itse esimerkiksi voin sanoa, että tuossa vaiheessa musta tuntui tuolta, mutta jälkeenpäin huomasin, että mielenkiintoisimmat artikkelit tai jotkut tällaiset tiedot, mitkä maailmassa tulee, niin tulee useasti jotain tätä kautta, että joku sen sinne on laittanut. Edelleenkin, niin mun mielestä joku, vaikka esimerkiksi nyt kun mä sanon tämän, niin varmaan tämä taas kääntyy päinvastoin, niin joku vaikka Facebook on mennyt siihen, että ihmiset promoo itseään, ja se ei ehkä ole sit mun tapa eikä idea, miksi niin kuin sosiaalinen media on olemassa. Mutta edelleen, niin sosiaalinen media niin on aika vahva, ja se mitä ihmiset käyttää, niin olisi täysin niin kuin naivia väittää, että ei sillä ole mitään merkitystä, koska kuitenkin aika moni, varsinkin tulevasta sukupolvesta on siellä ja käyttää sitä päälähtöisenä median, niin haluttiin me tai ei, niin sillä on rooli nykyyhteiskunnassa. Sulla on sellainen slogan, että aiming for world domination. Eli maailman. Maailman dominaatio, joo. Mikä se semmoinen slogan on? No ehkä se on sellainen mielentila, että mä oon itse sitä mieltä, että jotain tehdään, niin tehdään täysillä. Ja sitten se on se mielentila, että hei, että kaikki on mahdollista, mä haluan tehdä paljon, mä haluan nähdä paljon ja mä haluan kokea ihmisten kanssa paljon, niin se jotenkin tulee siitä, että se on mulle mielentila. En mä nyt ole niin oikeasti yrittänyt vallottaa kaikkia maita ja mantuja. Sä sanoit, että sä ennen lähetyksen alkoi, että sä oot syntynyt samana päivänä kuin Mao Zedong, joo, Kiinan diktaattori, joo, kun hän kuoli, niin silloin mä synnyin.